Naisrintamalla. Mulla mitään rintamaa on. No Ismo, hei, tiedät kyllä mitä mä tarkoitan. No mitäs minä? Jaanan kanssa vietetty vähän yhteistä aikaa ja tuettu toisiamme elämän alkossa. No, mitäs ne pojat tälle juoruille? No mitäs tässä kaksi keski-ikäistä ukkoa? Eturauhasvaivoja ja verenpaine nousussa. Mutta se on ihanaa, että ikää tulee vähän enemmän. Saatan elämänkin ottaa niin kuin luvan päälle vähän rennommin. Kyllä tässä nyt on ikää vähän enemmän? No ainakin sen verran, että rupeaa ottaa, että koska lapsenlapsia saisi. Meilläkin alkaa olla sellaista tutina, että kohta voisi tulla. Ajaa. Katja ja Kari. Ja niinpä tietysti. Ois se sitten niin mukava. Sitten jos tulisi moneen perheeseen samanaikaisesti, niin lapsista olisi seuraa toisilleen. Mä lähden lenkille. Täytyy sitä ihmisellä olla muutakin tekemistä kuin seistä täällä vanhenemassa.